Moi! Tää on tosiaankin varmaan nyt minun 3. video YouTubessa. Ja minä tällä hetkellä mun äidin luona pistäytymässä ja ajattelin nyt sit kuvata ennen kuin lähden tosta kauppaan, niin tällaisen simppelin päivämeikin teille. Mä ajattelen, että mä teen teille nyt tosiaan siis mahdollisimman monipuolisen niin kuin meikin, mitä voi käyttää melkein tilanteessa kuin tilanteessa. Minulla on tosiaan meikit, mitä minulla täällä on mukana, niin minulla ei ole hirveästi mukana, saati etenkään siveltimiä. Ja mennään tavallaan niin kuin tällaisella matkameikki-idealla myös kanssa. Eli miten niin kuin vähillä tarpeilla niin saa kyllä ihan niin kuin täyden meikin tehtyä. Toivottavasti tykkäätte tästä videosta ja palaatte sitten taas ensi kerralla uudestaan. Mutta mennään itse nyt siihen tutorial-osuuteen. Aloitetaan ihan ensimmäisenä meikki jälleen Chanelin Perfection Lumiere meikkivoiteella. Ja sit aletaan siveltimellä levittää pyörivin liikkein. Tällä hetkellä mulla on pahimmat alueet on yleensä täällä, niin ne on nyt jo aika hyvin peitossa. Et tossa on yksi pieni ja sitten silmäpussit. Ja niihin mä käytän tällä kertaa Garnierin Roll-On peitevoidetta, joka on erityisesti tarkoitettu silmien alle. Eli se on tällainen, tää nyt on tosi karun näköinen, mutta mä laitan sitä näin. Näin. Ja ihan pieni piste tohon. Ja tämän mä levitän nimettämällä. Tuon sitä aika reippaasti tänne alaspäin. Ihan tuomaan vähän valoa. Eli tähän kun tekee tällaisen niin kuin tavallaan kolmiomaisen alueen silmän alle, niin se luo tosi kivasti valoa sitten. Mulla on Diorin Translucent, Dior Skin Powder Compact, Pressed Powder ja sävynä Transparent. Ja käyn lävitse tietysti koko kasvot. Ihan ensimmäisenä aloitetaan tosta Shroom-sävystä, mikä oli se vaalein, ja sitä mä levitän tällaisella litteellä ja suht leveällä. Litteellä ja suht leveällä siveltimellä. Mä oon huomannut, että tää sopii kaikista parhaiten tällaiseen. Ja mä tosiaan on jättänyt oman paintpottinikin kotiin. Eli en aio edes pohjustaa. Eli mä oon levittänyt sitä nyt niin kun jättänyt ihan vaan tän ulkonurkan. Sinne ulkonurkkaan mä laitan ihan pienellä litteellä siveltimellä brown downia, mikä on tää tummanruskea. Ja levitän sitä vähän tonne luomivakoonkin. Eli tässä vaiheessa siis ihan vaan aletaan blendaamaan sitä tonne. Näin. Ja sama tietysti toiselle puolelle. Huomaan, niin vaikka itse tekisi tällaista meikkiä, niin se, jos niin vertaa vaikka nyt tätä, täällä oli huomattavasti enemmän vielä luomiväriä kuin tällä puolella, niin miten paljon tällä niin häivytyksellä on oikeasti merkitystä. Mä laitoin myös vähän tänne ripsirajaan samaa tummanruskeata ja nyt tehdään vielä uudestaan. Jos mulla olisi
mä ennemmin sanoisin, että mulle vaikuttaa se, että mä jätän niin kuin siveltimiä kotiin, kun se, että mulla on vähemmän meikkejä mukana. Koska tähänkin mä mieluummin käyttäisin sellaista niin kuin kulmasivellintä. Nää toimii ihan hyvin, että vaan niin kuin helpottaa työntekoa. Mä laitan ihan vähän tonne alaluomelle niin tätä vaaleampaa ruskeata. Kulmaluulle vähän highlighteria, eli sitä samaa shroomia, mikä mulla on tossa luomella. Ja laitan vielä tonne sisälukkaan kanssa ihan vähän sen. Tässä vaiheessa mä laitan ripsivärin, joka on, sen sain 38. Ja jos mä en tosiaan olisi hävittänyt mun ripsen taivutinta, niin tässä vaiheessa laittaisin tai taivuttaisin ripset. Itse mä ainakin huomaan sen, että jos mä en käytä ripsen taivutinta, niin mun ripset näyttää tosi lyhyiltä, niin kuin ne näyttää tälläkin hetkellä. Sitten ripsivärin jälkeen laitetaan vähän kulmakynää. Tai itse asiassa tässä vaiheessa mä käytän pelkästään kulmavahaa. Eli tää on lumenen kulmavaha. Tää värillinen. Poskipunainen mä käytän taas Make Up Storen Blush Color Rose Paddle. Eli tosi kirkas punainen, tällainen oranssin punainen. Sitä mä levitän jälleen kerran kulma. Tää näyttää tosi pahalta tässä. Noin. Huuliin mä laitan Lancomen Cream de Brilliance sävyssä 357. Ja tää on tosi pigmenttinen huulikiilto. Ja tätä levitän ihan vaan. Eli silmät on tosiaan tosi simppeli banaanivarjostus kevyellä luomivärirajauksella ja sitten ripsiväriä ja sitten huulissa Lancomen huulikiiltoa. Tää on tosi simppeli, yksinkertainen päivämeikki, joka varmasti sopii monelle. Kiitti ja nähdään ensi kerralla. Moikka!